Ottelua pelität Leki sponsoroimassa ja tukemassa otteluisäntänä Elenia. Pasi Valjakka, aluepäällikkö. Täällä on aika paljon Elenian asiakkaita tänään. No, pitää paikkansa. Paljonko kaiken kaikkiaan teidän asiakkaita täällä todennäköisesti tänään hallista löytyy? No, me laitettiin 1000 kutsua menemään asiakkaille ja epäillään, että kaikki olisi paikalla. Eikö sitä ollut toinen kerta, kun tämän kaltaista yhteistyötä pelittöjen kanssa teet? Joo, pitää paikkansa. Vuosi sitten marraskuussa pidettiin vastaavanlainen tilaisuus, mutta se oli silloin vielä Vattevallin nimellä ja nyt on Elenian brändäys päällä ja uusi keikka. No, minkälaisen vastaanoton asiakkaiden puolesta olette saaneet tästä tempauksesta? No, asiakkaat on ollut hirveän tyytyväisiä ja ehkä ne on harmitellut sitä, että meidän liput loppuu vaan kesken, että tulijoita olisi varmaan enemmänkin. Pasivalikka aluepäällikkö Elenialta, niin kuinka tärkeää se on yritykselle, että tällä tavalla jalkaudutte kansan pariin? Tämä on meille tosi tärkeää, että me halutaan olla lähellä niin kuin asiakasta ja paikallisena toimijana, niin tämä on erittäin tärkeää, että saadaan kasvot, että nähdään muutakin kuin lasku. Ja kuitenkin pelitat on iso osa heinolalaista identiteettiä. Kyllä, näin juuri. Ja halutaan olla mukana sen takia tässä.